Täällä sitä mennään. Lampea kohti ja pyörässä on melkoinen massa päällä. Mulla on 10 litraa vettä tuossa keulatarakalla. Vähän on semmonen kankea ohja. Eiköhän tällä perille päästä. 20 kilsaa on matkaa siihen lammelle ja kello on 3 kohta, niin tästä silleen aika ripeästi meinasin polkasta siihen ja siellä sitten leiriä pystyy ja kalavehkeet esiin. Mukana on kalakeittoaineet. Saa nyt sitten nähdä, että syönkö kalakeittoa vai syönkö ihan pelkkää keittoa. Mutta sen näkeepi sitten. No ei muuta kuin munamankeli liikkeelle ja kohti lampea. Se olisi sitten talutushommia. Katsotaanpa miten pitkälle. Mä mielellään taluttaisin ihan siihen leiripaikan lähelle, niin olisi pyörä suojassa ja ei tarvitsisi näitä vesiastioita ynnä muita kantaa kovin pitkälle. Täällä jonkinnäköinen polku näyttäisi menevä, että täällä ilmeisesti on muutkin käynyt kalalla kuin minä. Mutta mennään pikkuhiljaa. Tää on tämmöstä aika soista metsää ja hirvikärpäsiä tuntuu jonkin verran olevan. No ei oo mukavinta maastoa tavuttaa. Oli paha urakka. Ei tuo ajaminen niinkään, mutta tuo metsässä taluttaminen. Vaikka on kuinka kävelyavusti, niin kylläpähän vaan meinas ottaa miestä. Huhhuh. No, mutta tässä nyt ollaan. Lampi on tuossa. Tässä näyttäisi olevan suhteellisen tasainen paikka. Mä uskoisin, että mä mun yhden hengen teltan saan tähän. Pyörä on tässä minun valvonnassa. Ja tuskin tää on aika syrjässä missä on. Tuskin on pyörärosvoja, mutta varmuus on parasta. Nyt on kyllä niin kovaa janoa, että täytyy yksi Carlsberg sihauttaa. Meinas tulla vähän janoa. Ai. Ja hirvikärpäsiä on niin jumalattoman paljon. Parta on puolillaan. Täytyy varmaan tuo hyttysmyssy laittaa päähän tai se verkkomyssykin. Näitä löytyy sitten kuukauden päästä parrasta vielä ja se ei sitä laita. Mutta tähän teltta. Mulla on laavu, kangas, tarppikangas. Mä ajattelin, että tehdä jonkinnäköinen keittokatos. Pysyy sateelta suojasta. Se on huomenna luvannut hirveätä sadetta. Mä tässä nyt katsoin, että onko koko viikonlopun vai onko sitten huomenna jo iltasella kotiin paluun aika. Mutta katsotaan. Pannaan teltta pystyyn ja sit vois katsella vaikka vähän kalastamista. Jes. Siinä on teltta pystyssä. Kohtalaisen hyvä paikka. Vähän on semmonen selän alla muhkura, mutta täytyy koittaa sen verran tyynyä laittaa. Nyt olisi aika sitten pistää tuo tarppikangas, eli tuohon johonkin parin puun väliin. Semmonen vaan kangas sillä lailla 45 asteen kuluma, että siinä alla pystyy sitten ruokaa laittaa vettä sitä. No eiköhän se pahemmalta sateelta suojaa. Saisi olla vähän isompi tää laavukangas. Tää on tosi pieni, mutta tähän vaan norsun nahka alle ja sit vaan täytyy toivoa, että ei tuule tuolta päin, vaan tuolta päin. Sitten se heittää syliin. Mutta kyllä myö tällä pärjätään. Ei oo hätää. Nyt on leiri pystyssä. Täytyy vielä ruuat nostaa puuhun. Mulla on täällä 10 litran vesisäkki. Tuo on kätevä, kun tuosta vaan ruuvaa auki, niin minäpäs oikeastaan näytän. Tällä lailla vaan korkki auki ja sitten tuosta ruuvaa, niin siellä tulee vettä. Joo, minä järkkään tavarat tähän teltan suojaan ja tuonne eteiseen, jos sattuu sataamaan. Pistän pyörän tuohon lukkoon ja sitten kalavehkeet ja
lähden tuohon lammelle. Käydään kahtoon minkä näköinen lampi. Tämä tosiaan, niin minä olen tässä käynyt joskus 20 vuotta sitten ekaan kerran. Silloin tuli valtavia ahvenia. Siitä sitten muutamia vuosia kävin pilkillä. Silloin luuli, että tässä ei ole muuta kuin ahventa tässä lammessa ja semmonen laskuoja, niin menin niin lähelle, kun uskalsin sitä sulaa ja laskin pystypilikin, niin silloin tärähti, se oli kuin uppotukki ja se katkoi siimat. Mä voivottelin monta vuotta sitä, että voi vitsi, että sen on oltava mahtava ahve. No, sitten myöhemmin kävin, niin haukiahan tästä tuli, eli se oli todennäköisesti iso hauki, mikä sillä oli kiinni. Ei ahve, se vähän pettymystä sitten helpotti. Tää on suhteellisen syrjässä. Tähän nyt ei varsin tietä tuu. No, tuohon jonkin matkan päähän tulee joku tie, mutta ei semmoista niinku isompaa tietä ja hyvin vähän liikennöityjä. On niin pieni lampi, että jos kartalta katot, niin en usko, että arvaisit, että tässä edes kalaa on. Mutta lähdetään kokeilemaan, jos sattuisi vaikka kalakeittoaineet saamaan. Jes. Vaikka on kuinka syrjäinen sijainti, niin kyllä tänne joku veneen vaan on raahannut. Tämmönen nätin näköinen pieni lampi. Katsotaanpa, olisiko se kala syönnillä. Ei oo siitä otilla. Lähdetään vähän tuonne. Karpalokin näkyy olevan valvokasta. Onpas näyttävä sulka. Oisko tuo kurjen sulkapia? En tiedä. Iso kuin mikä. Joo, siinä oli ensimmäinen tärppi jo. Pieni hauki todennäköisesti. Lähden kiertää tätä lampea. Katsotaan, josko siinä jonkun kalan sais. Ahven mulla olisi vähän niinku toiveessa. Siitähän se hyvä keitto tulisi. Katsotaan. Siinä on vanha hirven sarvi. On varmaan aika kauan siinä seisonut. Joo, ei oo suuria kalatapahtumia ollut, mutta yritetään nyt vielä. Mä oon täällä jo lammen toisella puolella menossa. Tässä on tämmönen lumpeikko, niin josko siinä viihtyisi joku kala. Kokeillaan. Ei se tunnu olevan kalaa oikein syönnillä. On mulla tuolla sitten, jos kalaa ei tuu, niin hampurilainen. Se olisi itse asiassa melkein parempikin, että se olisi tänään sen. Ei säily niin hyvin. Perunat ja porkkanat ja sipulit ja kerma kyllä siellä säilyy ja voi. Ei mene miksikään. Mutta hyvä keli on kyllä. Hirven jälkiä tässä on näkynyt paljon ja karpalo on valtavasti. Mutta kalaa nyt loistaa poissaololla. Mulla tuossa kun heittelin, niin yksi hauki hyppäsi pinnassa, mutta se ei oikein ollut edes uistimen perässä. Mä en tiedä, oliko se joku pikkukalaparvi sitten. Tuo vene tuossa vähän viittaa siihen, että jokuhan tässä käy. Ja tämän kokoinen lampi, tää on tosiaan tämmönen kärpäsen läjää tässä kartalla. Että tää ei todellakaan ole mikään iso. Ja tässä jos ahkerasti käy, niin tästä kalastaa ne isoimmat pois. Ja nyt pahasti näyttäisi, kun ei ole yhtään isoa ahventa. Äsken oli semmonen tirriäänen kiinni, mutta yhtään semmoista niitä, mitä ennen tästä tuli, niin ei ole yhtään semmoista näkynyt vielä. Mutta semmoista se on. Joo, minä vielä hetken kalastan. Mä nyt on melkein kiertänyt koko tän lammen. Katon pääsenkö tuolta tulee laskuojaa tuosta reunasta, niin että pääsenkö sen ojaa yli vai kävelenkö sitten takaisinpäin. Katsotaan siinä sitten. Mut vielä vähän aikaa yritän ja jos ei tuu, niin sitten hampurilaisen tekoon. Muuta ei tullut, mutta kyllä minä tästä kalakeiton tein. Joo, tuossa kattelin tuota tarppia kun tuli, niin mä taidan laskea sitä vielä vähän alemmaksi silleen, että se ei ole noin pystysuorassa. Suojaa pahasti huomenna paremmin, jos vettä alkaa satamaan.
Jes. Tässähän on hyvä paikka kokata. Nyt ei olekaan kaasukeitintä. Ajattelin, kun on tämmöiset pimeät illat, niin otin ihan Trangian triangelin. Niin tänne kun en tuvia saa tehdä, niin saapahan tuolla Trangialla. Mulla on tosiaan sinolia täyspullo, niin saa semmosen vähän niinku elävän tulen tohon sitten viihyttämään. Tässä nyt varmaan tulee kuitenkin hämärässä vielä istuttua. Katsotaanpas, saanko mä vielä käyttää tätä triangelia. Mä en oo pitkään aikaan tätä. No. Ei hyvältä näytä. Noin. Tuo pitäisi saada tonne väliin vielä. Noin, semmonen hökötys. Noin. Kasvikset siellä kiehuu, niin siivotaan kalaa seuraavana. Nyt ei mausteet tullut mukaan muuta kuin suola. Nälkä on sen verran kovaa, että uskoisin kyllä, että riittää ihan suola. Maistetaanpas tuota lientä. On hyvä. Sitten vaan odotetaan, että keitto on lähellä kiehumispistettä ja sitten lisää nuo kalat seuraavaksi. Sitten antaa hautua semmosen reilu 5 minuuttia ja sitten se on keitto valmis. Vähän taas mennä myöhäiseksi nyt, kun syöminen. Kello on kohta jo 8:30. Hämärähän se tulee kohta. Paistetaanpas. On hyvä. Joo, en tiedä tosiaan, onko vielä liian aikaista. Tämmöiset metsälammet on monesti, että se on vasta syksyllä se kalaa syö. Että jos keskellä kesää tulet, niin todennäköisesti on tyhjä reissu, ellei jotain hauen tuppeja sitten satu tulee. Mutta ahve on yleensä vaikea saada tältä lammelta varsinkin. Että olisiko se liian aikaista vielä? Nyt on kuitenkin vasta elokuu ihan loppu, että syyskuu eka päivä taitaa olla maanantai, nyt on perjantai. En tiedä, mutta jotain sentään. Se on aina mukava, että jotain luonnon ravintoa saa tuolta. Mutta tässähän se ilta menee keittoon syydessä ja Trangian loisteessa istuskellessa. Keitot on nyt syöty ja kattila tiskattu. Joo, tuossa vaimolle soittelin tuolta lammelta, sai jopa yhteyden. Tässä ei ole minkäännäköisiä kännykkäyhteyksiä. Se on luvannut huomenna, että ei pitäisi sataa hirveästi ja sunnuntaina on sitten oikein rankka sai. Niin kylläpähän se on nyt niin, että huomenna minä painelen tästä kotiin. Vähän on niin kuin olisi kipeäksi tulossa. Toivottavasti nyt ei mitään kuumetta tule. Kyllä on vaivalloinen ajella kotiin. No onhan tuossa tuo sähkömoottori tuossa polkupyörässä sitten vähän helpottaa. Mutta ei se mukavaa ole silti kipeänä kyllä. Joo, ei mitään. Minä istuskelen tässä. Pistän kohta Trangiaan nestettä täyve kupillisen ja tulet siihen ja istuskelen tässä iltaan. Kalakeitto oli kyllä erinomainen. Ei se vaadi koko vaan nälän ja suolaa vaan tarpeeksi. Ei tarvi pippureita eikä tillejä eikä mitään. Aivan maukasta keittoa kyllä. Ja kyllähän tällä ulkona tietysti itse kalastettu kalaa, niin hyvältähän se maistuu. Täällähän on oikein hyvä tunnelmavalaistus. Ja kyllähän tuo lämpöäkin antaa. Pimeys on metsään jo laskeutunut. Tuolta vielä vähän aurinko koittaa taivasta valaista, mutta täällä mehtässä on kyllä pimeätä ja hiljasta. Linnut ei tähän aikaan vuodesta paljon laulele. Joku tuossa sirkutti äsken, mutta sekin jo hiljeni. Minä tässä hetken istuskelen, kun nuo on palannut nuo nesteet pois. Sitten siirryn minäkin tuonne levolle. Eli joo, tosiaan huomenna todennäköisesti lähden sitten kotiin päin tästä jo. Aamupalaan tässä kokkaan ja sitten vaan
pyörän talutan tuonne mehtän läpi tuonne hiekkatielle. Siitä polkemaan. Mutta jatketaan huomenna seikkailua. Öitä vaan täältä pimeästä mehtästä. Huomenta. Ylös on noustu. Aika pitkään tuli nukuttua. Varmaan 11 tuntia. Vettä sataa, ei tosi rankasti, mutta tänään minä lähden kotiin päin. Tässä nyt aamupala valmistamiseen rupeaa. Meinasin hampurilaisen syödä pois. Se on varmasti pysynyt vielä hyvänä, kun tuntuu kylmäkallet olevan kylmiä. Ja sitten vaan tavarat kasaan ja kotia kohti. Eli tämmönen lyhyempi reissu tällä kertaa. Mutta minäpäs laitan aamupalaa tulemaan, niin höpötetään sitten lisää. Maistetaanpas. Kyllä se vähän kipeä olo on. Ei nyt kuumetta varmaan ole, mutta keuhkot on kyllä aika jökissä. No, täytyy polkea rauhallisesti kotiin ja mikään kiirehän tässä ei ole. Varmaan 3 pääsen lähtemään. Jos rauhassa menen, niin mä oon jo 5 kotona. Ja onhan mulla pyörässä valot, jos pimeälle asti menee. Ei haittaa sekään. Vähän on kostee teltta. Täytyy laittaa kotona kuivamaan. Tavarat alkaa olla paketissa. Pyörä on pakattu. Tyhjensin tosiaan sen vesisäiliön. Nalkeneen pulloa otin vaan litra tuohon matkalle. Mikäs tässä? Mukava retki. Vähän on semmonen kipeä olo kyllä, että. Näin se aina vaan väärään aikaan tulee nuo lentsut. Eihän sille mitään. Täytyy mennä rauhassa kotiin. Ei muuta tällä kertaa. Katellaanhan seuraavilla retkillä. Moro!